Nyt näkyy. Kerovan sinfoniaorkesterin kapellimestari Sinkkosen Petri, terve. Tossa teippiä. Mitäs siellä? Mitäs keppi heiluu? Sä laitat sen toisen. Ei se heilu. En mä kyllä käytä tännekkään. Semmonen tilamikki teks semmonen hyvä, niin sehän ottais tosta edestä. Onko me ei ottu sitä meidän semmoista karvamikkiä sillä Niin, polkkinen mikki. Vittu se on lokki vittu. Vittu, kuka tää syö niin vittu? Vittu lokki vittu, kun nälkä vittu. Vittu. Ihan just vittu lähde menee. Nyt mä kippun tähän reunaan. Sä et tosta mikään Jason Jykä. Onks tää nyt päällä kun toi? Meillä on Petri ja Jyri täällä. Voi Pepe. No mitä Joonas? Antaa mennä vaan kun on valmis. No niin, meillä on Sirkus. Jumalauta jätkä! Okei. No kyllä me totta kai voidaan poistellakin, et eihän meillä muuta tekemistä. Sitä editoimista. Niin Kiia tekee sen kuitenkin. Ai jaa. Kohta kamera. Sitten kuitenkin basisti. Kato basisti. Se vittu mun pullo. Noniin, otetaan. Joo niin, lähetäänkö se? Joo. No niin, meillä on Sirkus Sande. Eiks tätä saa näkyä? Saatana. No sen saa näkyä. Kauhea joku maine tulee. Kauhea jänkkis. Nuo jätkät vaan dokaan, ne on niin pahiksi. Nää on Sirkus Sande. Ei vaan nähdy sut! Sirkus Undergroundin kitaristi Petri ja kiipparisti taustalla. Ei mitään Petri! Joo, Petri Sinkkonen! Vittu nyt. Ranskan mies laulee. Ranskan mies lauleena. Ranskan mies. No, mistä tää Ranskan mies on teille sitten löytynyt? Ranskasta. Se taas. No missäs päin teet voi nyt jatkossa nähdä sitten keikalla? Kesällä varmaan. Toi oli hyvä! Toi oli hyvä! No niin, ei jatketa. Toi pitää varmaan olla. Teippa sitten! Anna paljon sillä teippiä vittu. Ei ois Kato kuinka paljon se tuli Purpakkinen siellä. Pulkkinen. Pitäisikö mun hakkaa Junen suorassa lähetyksessä? Tää pässi mikä suora lähetys. Ei vaan nyt siellä jengi nauraa nelosermi. Kuka on tyyliin? Saat siktä teippiä. Ei kun heitä tyytyä suoraan päälle. Jarkko on tuossa autossa pihalla. Ja se lähettää. Red Streami. Olla siitä, vaikka siitä akkarikeikastakin jotain. Se on kuitenkin hyvän näköinen kuin perkko, jos siellä. Se on ihan totta. Jotain katkeroita. Se kyllä vittu. Joo, no, ottakaa sieltä mitä ottaa. No, lähdetään sitten. No niin, meillä on täällä Sirkus Undergroundin kitaristi Pete ja kiipparisti taustalaulaja Jykä. Terve, terve. Terve.